Okei, Ilmari Saarelainen, olet nyt Imatralla tulossa esiintymään tähän Kultalampi-näytelmään, joka ensi ilta on 12.9. ja nyt tässä elokuun lopussa olet täällä harjoitusten jälkeen täällä teatterin aulassa, niin minkälainen projekti tämä sinulle nyt on, tämä Kultalampi, ja minkälainen näytelmä se on? Teksti on äärimmäisen hieno. Mielestäni koko aihe, millä tavalla se on käsitelty. Kahden ikääntyvän ihmisen yhteen hitsautunut rakkaus, joka kukkii sitten nyt tässä näytelmässä täällä Kultalammella, joka on heidän suvihuvilansa, johon he palaavat aina. Sehän on kirjoitettu silloin, että ei tiedetty vielä dementioista mitään, eikä puhuttiin, vaan että ihmiset oli vanhuuden höperöitä, että tämmöistä diagnostiikkaa ei siihen aikaan vielä ollut. Ja tämä on siihen aikaan kirjoitettu. Nyt se on tuotu vähän ehkä tänne päin, että täällä on kännykkäkin esiintyy lavalla, mutta se ei silti, se ei poista kuitenkaan sitä probleemaa, että yhtäkkiä kai rouva vähän huolissaan siitä, että onko tuo nukkeli telkänpöntössä, kukaan muninut mitään, tai että siis vähitellen huomaa, että ikä on tehnyt muistille ja käyttäytymiselle jotakin pieniä hamoja, mutta se nyt pyörittää kuitenkin aikamoisella lämmöllä tätä koko asiaa mun mielestäni. Se on se, joka on saanut mut rakastumaan tähän näytelmään, tähän tekstiin siis. No nyt kun pikkusen päästiin tähän gerontologian maailmaan, niin haluaisin kysyä siitä, että kun monet taiteilijat, niin kuin itsekin, olet tehnyt uraa vuosikymmeniä ja tämmöinen virallinen eläkeikä on mennyt jo jonkun aikaa sitten, niin mikä saa niin kuin lähtemään toiselle puolelle Suomea sitten niin kuin tekemään teatteria? No, kyllä tässä nyt on yksi syy, tämä näytelmä nimenomaan, jota rakastan todellakin. Mutta tämä on lohduton ammatti. Ilmeisesti se vaan, en mä usko, että monikaan, no totta kai nythän kun ei ole enää velvoitteita, sillä tavalla voi itse valita, että jos joku pyytää, sehän on imartelevaa tänä aikana, jos joku soittaa ja tuletko töihin, niin eihän se ole arkipäivää tänä päivänä kaikille laisinkaan. Niin kyllä työn perässä nälkäinen lähtee, yhtä hyvin voisi olla vaikka jossain jurtassa töissä, mutta onneksi pääsin Imatralle. Mä olen tehnyt uuteen teatteriin, viehättävä sali, upea lavastus kaikkia ja vastanäyttelijät, jotka oikeastaan on myötänäyttelijöitä, niin ne on ollut aika lystiä tähän saakka. Että en ole ainakaan katunut sekuntiakaan, että tulipa sanottua juu tähän upeaan tarjoukseen. Okei. No, teatterissa olet viettänyt tunnin jos toisenkin elämässäsi. Kyllä. Ja mitenkäs sitten, kun tulee vapaa hetki, niin vieläkö jaksat taiteen pariin? Ja jos jaksat, niin minkälaisen? No, ikävä kyllä tämä ammatti on kyllä houkutellut siihen, että mä luulen, että viihdyn oikeastaan nykyään paremmin salongin puolella väijymässä kuin muut tekee, kuin itse näyttämöllä, vaikka sekin kyllä kiihottaa, mutta ja sitten mä oon aika myöhäisellä iällä päässyt tutustumaan vähän oopperaan. Täysin epämusikaalinen ihmelapsi kun olen, niin nautin kuitenkin suunnattomasti monesta. Ja semmoisia teoksia, joita en ole esimerkiksi ehtinyt levyltä niin kuin omaksumaan etukäteen musiikkimaailmaa tai muuta, menen salonkiin, niin saatan lähteä kuorojen mukana suoraan taivaaseen, että se musiikki on semmoista. Ja varsinkin sitten, kun sä luikertelee sun ihon alle, niin se kyllä tukistelee oikeista paikoista ja se on ihana asia. Sitähän. Ja jos, niin pääsis musiikkitaloon ja on sinfoniaorkesteria ja kaikkia. Niin paljon on klassista musiikkia kuulematta elävänä, että se on yksi haave kyllä koko ajan, jos vapaa-ajan tuhoista. Ja sitten toinen tietysti, että haluaisi kyllä kerran kesässä yhden suolaisen pärskeen turvalleen, mutta kun on syntynyt uudessa kaupungissa, niin siellä on ollut meri lähellä. Mutta tämä vapaa-ajan tämmöisistä harrasteista. Joo. No siellä Uusikaupunki vilahti ja mulla kävi mielessä nyt, isäsi on Viipurista kotoisin ja äitisi Uudestakaupungista ja Tampereella olet tainnut viettää sitten elämästä suurimman osan. Kyllä. Ja nyt teit tämän huikean loikan tänne itäiseen kulttuuripiiriin taas. Niin
näkyykö teillä kotona jotakin isän piipurilaisuus ja karjalaisuus, tai näkyykö kenties omassa elämässäsi, vai onko tämä ihan tämmöistä huuhaa juttua, tämä itä ja länsi? No, mä en kyllä osaa erottaa näitä asioita. Ilmeisesti mä oon semmoinen sekasotku länsirannikkoa ja itärajaa, Viipuria. En mä ymmärrä, mutta hullunkurista humoria mä tykkään, että meillä on viljelty aina, niin kuin monessa muussakin kodissa. Mä oon viihtynyt siinä äärimmäisen hyvin. Ja musikaalisuus on meillä ollut kotona koko ajan. Minä en ole siihen niin vahvasti saanut ottaa osaa, koska kuten sanottu, vähän vähemmän lahjakkuutta sillä alueella. Se ei ole mukavuusalue, vaikka on joutunut koko elämänsä laulelemaan kaiken näköisissä teoksissa näyttämöllä, niin se ei ole se, mistä saa sen varsinaisen kliimaksin, ikävä kyllä. Mutta musiikki, se on semmoinen, mä luulen, että se on, olisiko se tätä karjalaista, nämä niiden ihmisten etuoikeus. Mä en hämmästy, miten niin paljon suvussa on musikaalisuutta, mutta sitä mä kadehdin kyllä. Mä osaan oikein muuta sanoa näistä eroista tai olenko täällä huomannut tulevanikin eri paikkaa. Ja ihmiset on ihmisiä molemmissa päissä. Olit sitten Kaislikossa tai täällä itärajan tuntumassa. No, eli jos kysyn vielä tästä, miten on Imatralla mennyt, kun olet nyt ilmeisesti jo joitakin päiviä tai viikkoja täällä ollut, niin miten on sujunut? Se on aivan samalta kuin missä mä olisin, koska uusi paikka tavallaan. Olemme käynyt täällä, kun pääsin näkemään, voin ihan hyvin mainostaa talon menneitä produktioita, niin ainoastaan Hiljaiset sillat, ja olin todella vaikuttunut siitä esityksestä. Kiitos vaan porukoille siitä. Ja sekin vielä antoi ikään kuin lisää potkua siihen, että tuohon taloon kyllä haluan ja halusin heti, kun tarjous tuli. Mitä sä kysytkään? Miten on sujunut Imatralla vierailut niin, nyt tähän liittyen? Totta, niin kuin mä ajattelin, että meni mihin vaan uuteen kauppaan, niin kyllä mä nyt olen ollut kollegoiden armoilla, ja täytyy soittaa, että mihin päin pääsee uimaan, missä. Ja sanoin Ulla Rouvalle, joka on vasta näyttelijättäni tässä, että mä tulen itseni jalattomaksi ja kädettömäksi, että auta, niin pistämään, mikä apteekki. Ai se on tossa, sori ystäväni jo, ja uit siellä ja näin. Että apua on tullut koko ajan. Hyvä. No, Kultalampi lähestyy. Ja. Joko teillä alkaa olla hallussa tämä näytelmä? No, vasta ei yhden kerran on käyty ensimmäiseen puoliaikaan saakka kolme kohtausta läpi. Ja nyt tänä iltana pitäisi mennä kakkospuoli ensimmäistä kertaa kokonaan läpi. Että sen verran tätä tässä nyt ollaan nuuskittu ja onhan meillä vielä tässä toki viikon verran aikaa kypsy. Meillä on siinä aika paljon kyllä pölinää, kauniisti sanottuna, paljon koukkua ja opeteltavaa, että en tiedä. Ei vielä kukaan ei lepää sillä tavalla, ja että sitä rauhaa ei ole saanut vielä, nautinnon rauhaa ei ole vielä saatu niin kuin mukaan. Nyt puhun ehkä liian suurella sulla itseni kautta ajatellen. No, kun se nautinnon rauha sieltä jossain kohtaa tulee, niin mikä on se syy sitten katsojalle tulla katsomaan sitä rauhaa, vai mitä se sitten on? No, näkemättä ei tiedä mitä menettää. Kyllä tätä kannattaa tulla väijymään. Mun mielestä tässä on kyllä sen verran universaalia meininkiä. Ja jos me saadaan se, niin ehkä se on hiukan niin kuin naljailunkin kautta tässä näytelmässä, mutta se yhteen kasvanut rakkaus, mikä siellä on. Kiitos.